Minun nimi on Bereznjuk Mikhailo. Minä haen harkintaan perustuvassa valinnassa, koska minulla ei ole suomalaista peruskoulutodistusta. Haluaisin hieman tukea suomen kielen opintoihin. Minä haluan tähän alan, koska tykkään vaihteista. Minua motivoi ja minun tulevainen suunnitelmani on saada vakituisen työpaikan ja työskentellä sekä laivoissa että lentokoneissa. Minä opiskelen nopeasti, se on minun vahvuuteni. Osaan pelata hyvin jalkapalloa. Olen saanut palautetta, että opiskelen nopeasti, koska olen ahkeras.